Sinä siellä, tykkäätkö videopeleistä? Joo, niin mäkin, mutta nyt tulevana viikonloppuna lauantaina kello 15.00 tällä kanavalla 30 tunnin mittainen livestriimi. Me tullaan yhdessä pelailemaan ja juttelemaan sekä keräämään rahaa hyvän tekeväisyyteen. Ja kyseessä on myöskin mun syntymäpäivästriimi, joten älä missaa tätä. Tää lähetys alkaa kello 15.00 tällä viikolla lauantaina ja jatkuu aina sunnuntai-iltaan asti. Luvassa on erilaisia pelejä, kuten Among Usia, ja tullaan pelailemaan erilaisten vieraiden kanssa myöskin. Nähdään striimissä. Haluat lisää Among Us-videoita? Loistavaa! Tilaa kanava. Ja jos vaan mitenkään jaksat, niin tykkää videosta. Hei. Hello. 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 Ja pahoittelut kaikille. Tapani mukaan myöhässä. No et sä nyt niin pahasti. Niin. Moi kaikki. Moi Sami. Hei. Moi Thomas. Hello. Rooney. Ei se... Anteeksi, piti painaa caps lockia, moi. Olis kaikki ole valmiit. Hetkinen, mun pitää katsoa kaikkien nimet, että mä niinku ymmärrän. Melkein kaikki on selkeät. Ei herpa, mä en tiedä kuka se on. Sulla on joku pikkujamppa siinä. Onko Sami siinä, Koivista? Samppa siinä, valmiina editoimaan. Editti kaveri. Mä oon ollut itse asiassa ikinä impostori. En mäkään, siis mä oon tuolle niin huono siinä. Joo, ja fakta on se, että mä en myöskään oo siis koskaan impostori. Et se kannattaa muistaa. Hei. Herpes! Okei, mennään vaan. Hyvät pelit. Mutelle. Hyst. Have fun. Destiny. Mulla pitää olla viimeinen sana. Okei. Vitsi, eka kertaa pelataan tällä porukalla. Ja heti on lakko siinä kattelemassa. Voitko lopettaa? Apua. Mä en oo siis pelannut viime kerran jälkeen ollenkaan. Joten mulla ei oo niinku mitään tietoa vieläkään mistään. Mä halusin säästää mun ensimmäisen impostor-pelaamisen nimenomaan videolle. Oona! Okei, what's up? Herpa on kuollut. Yeah. Herpa on kuollut, okei. Ei mennyt kauan. Puolikpa joo, mutta se olikin herpa. Mistä löytyy? Siinä, missä on ne asteroiditehtävät ja muut, niin sen alapuolelta suoraan. Mä en tiedä, mihin päin te lähitte. Mä tiedän, että minä ja Lakko oltiin tuolla oikealla päin, ja joten sus sinne päin, mutta en tiedä, mitä muu, missä muut on ollut. No, mulla tulee kanssa sus sinne päin, koska siis mä juoksin ennen Juusoa just siitä alaspäin oikealta. Mä näin, kun sä menit sinne, ja sitten mä menin itse sinne O2, eli siitä vasemmalle, mistä sä menit oikealle tekee tehtävää, kun mä tulin takas ylös, ja se oli niinku just kuollut, koska siinä oli vielä animaatio käynnissä, kun se ruumis on pystyssä. Joo, no muuten sitten mutella, mutta en tiedä, oliko tarkoitus. Perse. That's enough for me. Mä olin tuolla aulassa, vaan tein tehtävän, mä en edes ehtinyt poistua sieltä, mutta pelottavasti Ronitse pyöri mun ympärillä. Joo, mä harjoittelin näppäimiä ulkoa, että oli se Ronitse sen takia. Siis... Tahdon vaan sen sanoa, että mä olin kans siellä oikealla, mä olin weponseissa. Mä en nähnyt kertaakaan kuntajohtajaa, mutta Eki kyllä juoksi mua vastaan. Okei, aika loppuu, mutta mä ite skippaan tän. Eki, mä seuraan sua. Seuraan vaan. Okei, eivät saaneet kiinni vielä Joonaan. Ai niin, täältä vielä tohon. Nää täskitkään jo mulle ehkä vielä ihan niinku hallussa. Mä sain teitä hyviä ohjeita kommenteissa, joten kiitos niistä kaikille. Niistä oli hurjasti apua. Ehkä se selvii vasta nyt, että onks niistä apua. Siinä se murhaaja vaan menee. Vois kummitella sitä. Näen bokserisi. Se ei varmaan kuule, vaan musta tähän tuntuu. Spottaako kuntajohtajan? Kyllä, tappo. Tappo Tomaksen sinne. Mä teen näitä tehtäviä nyt kuitenkin vielä. Saa nähdä, missä vaiheessa joku se huomaa. Oh! No se oli nopee! Mitä? Juoksi vaan ympyrää ja tapoin kaikki. Siis Joona juosi ihan sairasta vauhtia tuolla vaikka pitkin kenttää. Joona oli mutella ihan syystäkin varmaan alkuun. Joo. Tomas oli heti, that's enough for me. Ois vaan pitänyt kuunnella. Otetaan vautta, ettei nyt otettu 1,5 tuntia tätä varten. Ei, kyllä tää riittää. Kiitos paljon. Tuli hyvä mieli kuolla ekana. Kun vähän leikkaa, niin siitä sai hyvä video. No taas mennään. Se oli nopea rundi. Mä lähden taas tänne suoraan. Okei. Ei, älä nyt. Älä. Ei. Kiitos. Katso, että task bar liikkuu. Ui, valot meni kiinni. Mä veikkaan, että se jäi katsomaan, että saaks sen tehtävän tehtyä toi Tomas. Okei, Lakko on sähkökaapilla. Oh-oh, täällä on aika paljon jengiä. I saw that. Hey, come on! Mä en nähnyt, kuka sen teki. Tossa oli joku 4 tyyppiä tossa samassa kasassa. Joo, se oli... Eki. Siinä oli porukkaa sen verran, että ei voi sanoa. Sä otit sellaisen puukon ja viilsit. Mä näin sen ja se oli tosi ikävä. Kuulostaa kyllä aika uskottavalta. Oli puukko. Kyllä mä uskon tän kanssa, koska siis mä en usko, että kuntajohtaja tappas ketään niin kuin noilla pelitunneilla tohon kaikki eteen. Thread on aina sus, joten
täytyy olla näin. Eli tää on paska väri vai? Joo, se on tosi paska väri. Miksi et sä oo ekin äänestänyt? Äänestänyt jotakin. Vain. Mä haluan äänestää itseensä. Ei vittu. No nyt tuli vähän puskista, katoin, että täällä on jengiä huoneessa, tänne mä ainakaan kuolen ja saman tien. Mä yritin sitä, että jos mä olisin päässyt siitä, kato kaikkien silmien alla periaatteessa tekemään se. Miten? Mähän siinä vähän oottelin sillä, että jos olisi menty niin isompaan ryppää sen sillä, ettei siitä olisi voitu oikein kertoa. Se oli niin röyhkeä, että olisi tehnyt mieli vaan juosta pois. Roni, siisti hattu. Thanks. Saako Sami maistaa vähän? Ennen kuin hiljenemme, haluan vain sanoa. Oi! Yes! Yes! Okei. Okay. Ekaa kertaa impostori. Hui, ei. Okei, tuolla on noin napit alhaalla. Miksi nää tulee kaikki kasassa? Menkää nyt muualle siitä. Roni, tulisitkos käymään täällä tietokoneen luona? Kiitos Roni tästä. Kohta pitää valehella. Haluaisin myös tähän kiitos. Noin, ja sieltä lakko. Jos joku kysyy, mä oon ollut elektrikaalissa koko ajan. Siellä meni Joona, mutta jätetään se vielä eloon ihan vaan alipin takia. Paitsi, että jos se nyt tulee tänne, niin siinä menee mun alipi, kun se löytää lakon ruumiin. Näin, ja tänne kameroille, ja tapetaan, ja... Tää menee hyvin, mä oon tappanut jo 3. Onks täällä ketään? Ei. Kokeillaan mennä tällaiseen. Mä en ikinä käyttänyt näitä. Hop! Hop! Okei, tää toimii näin. Mhm. Päivä. Ei! Ei siis. Mitä? Nice! Oh. Ei yhtäkään ilmoitusta. Ette sitten löytänyt yhtään ruumista kukaan. Ei. Mä luotin sua, mä lähdin seuraa sua niinku ystävää. Ja yhtäkkiä vaan käännin. Joo, mä menin siihen koneelle silleen, tuu vaan vähän kattoo Roni, mitä täällä on jo. Sit vaan suoraan. Joo, mä juoksin suoraan umpikujaan, mä olin silleen, että ei vitsi. Ja sit äijä ovella vastassa siellä. Tää oli aika unlucky, kun mulla oli Tomaksen kanssa tuolla mapin oikeassa laidassa vaan semmonen uskomaton hiljainen kemia. Että me molemmat tiedettiin, että okei. Okay. Me ei olla niitä. Me pakko selvitä, koska toinen voi reporttaa sitten, kun se tulee. Ja sitten Juuso juoksee ja tappaa se loppu siihen. Mut siis miettikää, tää oli mun eka impostor-peli ja heti voitto. Ilman yhtään ilmoitusta. Kyllä. Ja vielä näin hyviä pelaajia vastaan, niinku wow. Roni opettelee näppäimiin jo ulkoa siellä. Ootas, on, laitan, onks tässä toinen? Se on mun tuleva leikkaaja sit tossa. Ah joo, se kävelee omiin jaloin. Se on vähän kokeneempi. Tai sit se on nimenomaan Sami ja sit tavallaan toi on tossa nyt se uusi, joka vähän tsekkailee meininkiä. Kato, tässä on lakko. Se on vähän hämy tämä, kun tässä on kuntajohtaja, mutta se on oikeesti Tomas. Tämä voi unohtaa. Sitten kun tämä sanoo jotain, niin se leikataan pois. Voiko erikseen murhata ton pikkukaveri? Mitäkään hauska. Ja niin pidetään. Crewmate. Mä jotenkin vieläkin fiiliksissä. Ensimmäistä kertaa impostori ja samantien voitto. Ja kun se meni vielä noin hyvin, mä jotenkin tosi fiiliksissä. Aa, nyt meni valot. Fiksa taas. Noin. Olkaa hyvät. Kuntajohtaja. Ei! Ahistaa tuo mies. Jotenkin se vähän tuijottaa ikävästi tossa. Liis, älä tuu lähelle. Älä tuu lähelle. Nice. Näin. Ja näin. Ja taas sähköt. Jahas, jahas. Kaksi puolta. Täh? Kuntajohtaja on ollut joka ilmoitti Ronin ruumiin, mutta se on itse kuollut. Miten toi on mahdollista? Miten sä voit ilmoittaa joku kuolleena? Aamu sanoo kuolleista, että jos samaan aikaan reporttaja kuolee, niin sit se käy noin. Ainoa mitä mä voin sanoa on se, että jossain vaiheessa Eki tuli huksusti huoneesta. Mä en ole varma, tuliko se sellaisen ventin kautta. Mä olin adminissa tekemässä sitä korttitehtävää. Joo. Mä sanon vaan, että tuo kuulostaa vähän syyllistävältä Zonelta, että onko oma lehmä ojassa. Mitä sä ite teit? Mä ite olin elektrikalissa ihan alussa. Sit sen jälkeen meni adminiin. Eki tuli vastaan, juoksi pois siitä. Laitat sä ne valot päälle? En laittanut, en ollut sitä fiksaa. Äänestetäänkö me Zonea? Meitä on aika vähän kipataan mitään. Otetaan. No mitä? Mä pistin kans, ehkä. Kerkäsin. Ei okei, okay. Meni aika niin tiukoille. Noniin. Mitä? Me ollaan idiootteja. Me tapettiin just viaton. Mä en tiedä kerkesiks mä äänestän, mutta mä olin kyllä äänestämässä Joona, joten... Hups. Adminissa on mun tehtävät, selvä. Tää oli jotain, mitä te olitte kertonut kommenteissa, että kato kartasta, missä on tehtävät on. Ja nyt mä vasta muistin se, että hienosti menee. Card swipea. Eiku, pitääks se tästä vaan? Tästä? Ei, lakko se on. Se on lakko. Se on lakko, se on tossa mun takana. Mene pois.
Ei! Hei, mä näin Ronin ruumiin ja sitten mä näin, kun Sami juoksee perässä. Mä arvasin saman tien, että se on Sami, kun se lähti spurttaamaan päin. Mutta... Ja ei vielä usutti kaikki mut äänestämään pois. Se oli kyllä ovella ihanaa kuunnella, kun toinen on vaan silleen, että aika epäilyttävältä kaveri kuulostaa ja ite juttu laittanut mut siihen. Kyllä aina, kuka puhuu eniten, niin se on aina epäilyttävin. Se oli mun ensimmäinen impostor-keikka. Oho! Mä olen kaikki uudet impostorit saatu. Joo, te olette saanut voittaja. Mä saanut yhden murhan vaan kaikkien enää edes. Let's go. Ja crewmate. Mulla on kafeteria seti yksi. Älä nyt Sami jaksa. Vielä melkein hengissä. Tiedostot liikkuu. Taas näin. Tää on vielä paha, kun ei pelannut näiden tyyppien kanssa aikaisemmin. Niin ei silleen oikein tiedä, että mitä ne aattelee ja miten ne toimii. Ja miten ne valehtelee. Tää peli kuitenkin vaatii myös sitä. Valehtelua siis. Harmittaa, että mä en vielä päässyt valehtelemaan. Nyt ollaan oltu vasta impostoreita. Ei! Kerran, ja nyt ollaan kuolleet. Taas Joona! Löytäkää se mun ruumis. Tulkaa nyt sinne alas. Noin. Huomaskohan ne mun ruumiin. What happened? Tässä kaikki koolle, ettei tarvi aina etsiä ruumista. Mun mielestä Lakko ja Roni on tosi clean. Okei. Okay. Okay. Ja yksi on kuollut, joten keltainen ja oranssi keskustelu. Okei, okay, missä olit viimeisenä, Joona? Viimeisenä mä olin katsomassa, kun kuntajohtaja painoi emergency-nappulaa. Pystyykö impostor painamaan emergency-nappulaa, koska mun mielestä ei kannata tässä... Okay, no tässä vaiheessa en ottaisi myöskään Tomasta pois pelistä. Oho! Onko kellään mitään, minkä perusteella tässä voisi tehdä jotain actionia? Toi Joona. Mä en haluaisi kyllä sormea lähteä osoittelemaan, mutta kyllä se Joona on, kuka on impostor. Mä aivan varma siitä. Aika monen sormella. En haluaisi osoittaa sormella, mutta se on Joona. Yksi en pitää tehdä sitä. Taas tää saa. Edelleen usko. Meikälä me skippaa. Okei. Yes! Millä perusteella? Kuka ei löytä ruumista? Niin. Siis mä olin tosi epäepäilyttävä. Sä kyllä olit oikeesti. Kyllä sä oikeesti niin hyvin puhuit, ei siinä mitään. Let's go! Tää on hauskaa. Niin no. Hoi! Ja jälleen mennään. Vitsi, tää on ahistavaa paskaa kyllä. Tää on hirveetä olla yksin tää. Okei, mitä mä just tein? Mä kokeilin eka kertaa sabotointia, ovi meni kiinni. Meniks nää kaikki ovet kiinni? Mä lukitsin itteni tänne! Okei. No mites nyt? Joo. Mitä täällä tapahtuu? Tuota noin. Mä en oo ihan varma, miten toi homma toimii, mutta Juuso löi mun mielestä oven mun nokan edestä. Kiinni. Mut lukittiin äsken johonkin huoneeseen. Mä seurasin sua ja samantien ovi meni kiinni. Laitetaanko se jostain napista niin kuin tavallaan, että kun sä juokset oven ohi, niin se laitetaan jostain niin kuin siellä huoneessa vai? Se on sabotakessa se. Okei. Okay. Liikkuko Juuso samalla kuin se tekisi? Ei siis, se meni sinne huoneeseen. Sitten mä tulin ehkä niin kuin 3 sekunnin viiveellä, niin ovi oli lukossa. Ja sen jälkeen mä lähdin juokseen emergency-nappulalle. Käsittääkseni Lakko ei pysty laittamaan sitä kiinni, koska se oli siellä oikealla puolella ja Juuso oli vasemmalla, mistä se pitää laittaa. Mistä vaan voi laittaa. Siellä oli 3 ovea kiinni, mä en päässyt mistään. Siis se ovi, mistä mä tulin sinne huoneeseen, niin se oli kans kiinni mun selän takana. Se voi olla kuka vaan kuka laittoi kiinni, koska sä voit laittaa toiselta puolelta mappia sen kiinni. No siinä tapauksessa todennäköisesti se ei ollut sit varmaan Lakko. Miksei se olisi se? Niin mä kans mietin. Liikkuks Lakko silloin, kun se tapahtui? Joo, siis liikku. Okei, okay, okei. Okay. Käytävällä tuli vastaan, kun menin painaa sitä nappula. Mut mitä sä olit sinä? No minähän sen ollut. Okei. Okay. Ah, no siit. Minkä takia sä mua veikkaisit? No, en tiedä. Tää on selvä. Oi. Niinkö? Aivan. Te luotatte muhun. Kiitoksia ystävät, ja sehän on. No onhan se, mutta vahingossa kai noin. Millä perustein toi tehtiin toi päätös? Koska mä olin kerrankin kiihtynyt. Roni paini niin vaivihkaa toi äänestykset, että mä ajattelin, että let's do this. Okei, mun perustelu oli se, että siinä alussa sä lähdit kävelemään toiseen suuntaan, kun kaikki muut lähti kävelemään samaan suuntaan. Mm. Miksi? Kuntajohtaja jäi siihen ylös. Mä mietin, että pitäisikö sitä vähän moikata tuolla veitsellä. Sitten mä päätinkin, että ehkä se on vähän liian suspicious. Ja sen takia mä menin takaisin vähän matkaa. Sitten mulle tuli semmoinen fiilis, että ei, kyllä mä nyt liikun mukana. Mä ajattelin kokeilla, että mitähän toi sabotake tekee. Ja mä menin sinne huoneeseen ja painoin sitä mun huonetta ja ne kaikki ovet meni kiinni. Mä olin just tulossa sitä ovesta. Mut mä ajattelin, että tää on niin hyvä alibi, että eihän nyt kukaan usko, että mä itseäni lukitsisin sinne. Ja saman tien pihalle, et haistakaan paska vaan. Minuutti oli hiljaa ja yhtäkkiä viime sekunnilla vaan. Kai se Roni tiedät, että voi myös kipata. Se on vähän dramaattisempaa aina heittää joku veikkaus. Mä oon tästä lähtien joka rundilla impostor, niin mä en voi koskaan veikata. Mä oon sitten impostor. Ja näin. Elämä jatkuu.
lakko siinä vieressä. No se oli nopea. Joona, kerro mitä? Sami sanoi ennen kuin peli alkaa, että se on imposto. Ai sen perusteella. Kyllä se mulle riittää. Joo, itse kanssa samoilla linjoilla. Ei. Mä sanoin, että mä oon joka rundilla imposto. No mut hyvä tietää. Sami on kyllä sus. Mitä? Vittu Joona, sä oot mun nemesis tästä. 5 miljoonaa IQ. Eniten mua häiritsee se, että te kaikki äänestitte mua tuon Joonan perusteella. Se oli niinku läppänä hyvä, mutta ette nyt ois helvetti äänestänyt. Se oli kyllä speedrun. Okei, tästä lähti Joona joka kerta. Muistetaan tää. Huh ja vielä kerran huh. On tää kyllä aikamoista. Te olitte pitänyt ensimmäisestä Among Us-videosta tosi paljon. Jos te haluatte joskus vielä nähdä näitä lisää, niin herranjestas, jättäkää tykkäystä. Ja kertokaa, jos haluatte lisää. Lakko. Nyt. Ai, kun pelästyy. Tää on tavallaan kauhupeli samalla. Täällä mennään käsi kädessä. Lakko se tuskin on. Mulla on nyt semmonen fiilis. Okei. Mä oon tosi pahoilla, niin Joona kuoli. Mä näin sut. Ja mulla on tärkeintä, että mä sain tappaa Joonan. Se et voi olla Sami sinä. En se ookaan, koska siis Tomas käveli huoneesta ulos, mä kävelin sinne huoneeseen ja Zone oli siellä kuolleen. Joo, mikäs huone se oli, Sami? En mä muista näitä huoneita ulkoa. Elektrikalista löytyi, Sami juos sieltä pois, mä juoksin sinne sisään ja siellähän se ruumi sitten oli. Juuso, jos joskus luotat muhun, niin luotan nyt. Se on kuulemma johto. Mut mites Roni? Miksi sä äänestät ja ketä sä äänestät? Mä äänestin Samia sen takia, että Sami just sanoi, että se tappoi Joona. Se on silleen jännä, että me keskustellaan tästä, kun Sami sanoo se, että tärkeintä oli vaan tappaa Joona. Mun mielestä se on aika niinku paha todistusaineistoa. Monta kertaa Roni on ollut väärässä näiden peliaikaa, ei kertaakaan. Mä äänestän Sami sua, sori, mä oon tosi pahoillani. Sit jos ei se ole Sami, se on kuntajohtaja ja sit muuten lähtee Tomas ja Kova. Saadaan ainakin yksi pois. Ei oo todellista! Mä sanoin, että tärkeintä oli, että mä tappan Joona ekana, koska mä näin, että Tomas sai mut kii. Mut sit kun ilmeisesti kysymys jäi vielä pöydälle, että kun mä sori, niin tottakai mä otin hyödyn irti. Tomakseltakin olisi ollut aika bold move, että se olisi vaan sanonut, että joo, se oli Sami. No totta, tota ei voi sulkea pois myöskään. Siinä vaiheessa se silleen niin kuin tuntuu niin mahdottomalta se tilanne, vaikka oikeastihan se on vaan sana sanaa vasta. Mutta Sami vissiin nyt on sitten joka kerta se impo. Joo. Siitä pitää paikkansa kyllä. Vihdoinkin mä pääsin olemaan impostori ja ensimmäinen, kenet mä tapoin ikinä tässä pelissä, on Roni. Mun mielestä se on aika hauskaa. Jos sä haluat lisää Among Us-videoita, niin tilaa kanava ja tykkäile tästä videosta. Me nähdään tulevissa videoissa ja näissä videoissa, mitä tässä on. Käypä katsomassa.